Tervetuloa tänne Kid PvP:n pariin. Ja mä oon täällä. Juuri niin. Ja tästä Kid PvP:stä mä oon tekemässä sellaista, mikä on tää montage-juttua. Sit kun on 100 tilaa, niin mitä säkin nyt siinä? Niin kun on 100 tilaajaa, niin julkaisen sen. Laitan näytölle. Jos joku tulisi. Mitä sä oot tässä settissä jo? Ei kukaan tuu. Jep. Tuolta tulee. Tässä on tyyppi. Mulla on jostain syystä lagaa. Niin mullakin nää tyypit. Hitto. Oi, sori. No, Perhana, miten me lennetään näin kauas? en mäkään tiedä, mä kuolin. Sun pitää käyttää sitä soppaa. Niin en mä tiedä. Mut kun mä yritin varoa, että mitä tässä on. Nyt mä kuolen. Mä oon paska tässä. Mä en oo pelannut Mine pitkään aikaa. Niin mä tapuin sen. Perhana nyt kuolet. Oi vittu. Hakkasin sua. Sinne meni. Tää lagaa tää Davy Mine. Niin lagaakin. Se lagaa. Oi perkale kun veti. Mä kuolin. Käytätkö sitä soppaa? Käytä. Mitä? Mitä justiinsa toi teki? Pikkuse. En mä saanut siihen hittiä yhtään. Kenen? Tähän, nyt vedetään se. Ei jumalauta! Mulla on jostain. Ei, tää on joku häkkäri. Siis mä... Otit sä siis sen kultasen miakan vai? Joo. Ai jaa. Ei tästä tuu mitään. Ei jumalauta! Mut bännätti kun mä yritin loginna. Taas. Täällä on vähän paskanetti. Koska tää on ainoa kuka lagaa täällä. Lopeta se nyt jo. Kyllä on jotain pielessä. Taas tää tulee. Ei kun tää on eri tyyppi. Taasko sinä? Yritän nyt. Toi Patrick maksaa ihan hirveesti killstreakkejä. Se on pakko jotain käyttää. Joo, mutta tää ei päästä mua sinne kultaselle miakalla jostain syystä. Mitä siinä Mä klikkaan sit, se vaan sanoo koko ajan, että mut bännätty sieltä. Joku häkkeri. Ai, mitä se siis sanoo? Se sanoo, että mut on bännätty. Bännätty täältä! Niin tossa kultaselle miakalla. Mut jos mä menen siihen timumiakkaan päästä. Tää on häkkeri tää Patrick. Tää on instasouppi tai ei instasouppi kun se mikä automaattisesti. Ihan se. Sä saat myös 13 levyä mun timumia. Wuhuu! Älä nyt! Siis oikeesti! Ei. Mä en saa mitään hittiä tohonkaan tyyppiin. Koska se on vitun kova häkkeri. Mitä vittua? Oi!
Ime munaa! Nyt on kyllä häksytty. Vittu mikä rankkari. Kuole saatana. Tossa toi vitu sierras on. Mitä? Tässä on 2 häkkäriä taistelee. Tässä. No niin, sä voit. Saatana häkkeri. Mitä vittu? Tää on oikeesti niin häkkäri. Sen näkee kun se käyttää Forcefieldia. Niin se tökkii suosta perseestä. Ja kaikkia ja kaukaakin. Mä voin servuun varmaan kohta. Kun mä pääsen noihin. Tuohon kultaseen. Niin vasta tunnin päästä. Mä saan bännitset. Sinäkö laitat sit häksit päälle? Joo! Silloin Forcefieldi. Se kattoo eteenpäin, hakkas mua samalla. No tää ei oo. Tää ei. Tuut sä johonkin toiseen. Miks? Mä teen vähän väsyyn. So boring. Tolle ei ollu häkkeä, mut mä vaan pärjännyt sillä. Oh, blöjän myös. Wow, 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 wow. Onko jotkut häksit täällä? Tässä lukee Hacking Network Ban. No, tää oikeesti... Ai sulle? Ei. Kyltissä. Ketäs Kyri vittu? En mä tiedä. Kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavan jakson parissa. Moikka!